Ihana päivä. Vois vähän lyödä. Ah, posti tuli. Mä hain muuten postin. Katsotaan, mitä tässä sanotaan. Joo. Mun kaveri Oliveira de Figuera on nyt Lontoossa. Okei, ensi toinen. Häh? Castafiore. Mitä siitä? Voi ei. Hän tulee käymään täällä. Samperi. Huhhuh. Hän tuli. Hykkiä tänne. Minä näin sinut jo. Minä tulen tänne vierailulle yöksi. Onpa sinulla hieno lemmikki. Joo, sen nimi on Kyan. Pitäis mun tappaa itteni. Hän asettui näköjään tänne hommiin, Gino. Omituista touhua. Voispa sitä käydä nukkumaan. Toivos Korune! Helvettiä! Pitää soittaa, että mä tarvitsen tänne kaiuttimet. Halo? Tämä on Kutsuputzer. Joo, tämä ei ole kaiutin kauppa. Tämä on lihakauppa. Siis... aina mä soitan tuohon. Nyt mulle riittyy. Hei, mä sain lehden. Tässä ovat sydämelliset onnettelut ja alla kapteeni Chester. Ei voi olla totta! Vähän joku on taas ovella. Jos se Castafiore, mä vedän sitä turpaa. Vai se oli Seraphin lampion. Minunhan piti kutsua uusia vieraita mun kotiin. Mä kutsuin tänne Marki City Gorgonzolan Eversti Sponsio. No ei mennyt Eversti Sponsio laittanut tähän, mut kuka laitto? Sitten mä kutsuin myös Muscar XII ja... mitä se on tätä paskaa? Hei Marko Rizzotto, kun sulla toi kamera, niin minä ota musta kuva. Kun mä asetan Christopher! No niin, Gino, ole valmiina. Ogu! Oi, emskatti. Mitä? Oi jumalauta, mun korut ovat kadonneet. Oi saatana. Kun sen Castafioren korut katosivat, osoitan poliisille. Sanoin ei ole. Tämä on Kutsuputzerin liha ja leikkele. Ei taas tämä numero. Ja hävili menee sinne. Mitä sinä täällä teet? Tuo ei ole että... Vai mitä sitten?